No terve. Tässä olisi kebab ranskalaisilla ja sanotaan nyt näin heti alkuun, että hyvää on ja 4/5. West End House Etelä-Espoossa West Endissä. Ja kovasti terveisiä Koiramarkolle Helsinkiin ja Sillulle Tampereelle, että hyviä videoita olette tehnyt ja kyllä teitä fanittaa ihan kepeesti, että tosi hyviä videoita aina ollut, mut Koiramarkolle voisin sanoa, että kyllä kandee testaa toi West End House, että sä oletkin siellä päin joskus käynytkin, sulla on joku video sieltä, että kyllä suosittelen kovasti kyllä, että ei mulla tässä muuta. Moro!